Ich kann nicht aus der Lauch schauen, oder? Das Lauch. Kitchen, Kitchen, Kitchen. Okay, der Ikone haben. Bank. Bench. Wand da oben. Kai rekordat, että toi menee nettiin. Sen laitat nettiin, poika. Nice. Interwebiin. 3 minutes. Hei. Hienoks. Mä en saanu yhtään. Vittu, että mä menin täräyttelee siihen. Mä en tiedä, että mä en edes laskenu mitään, että löys eko tai jotain. Oh, niin elä plän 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 plän. Mä teen molempi niin 80, josta on plän plän. Ilmapallolla. Se vaan suurelle. Mä siihen... Sillä laalla. Don't go, don't. Come be, or A, sorry. On vähän jumissa. Mikko autossa. Hyvä Mikko. Mikko, mitä sä oot vetänyt? Steroidi. Hyppäs sinne Mikko ja vajaa vielä sillä. Ykkäri, ei tommosia rämpytyksiä, ykkäri. Noni, mitä? Mikko, onks sillä tänne koodit? Länttiä. Please, länttiä. Please, please. Onko sulla enempää HP? Jans. 49. Tulee portta. Kato selkää. Pankki. Ei osu. Atsu, assist. Assist maister. Bossien. Yes! Nyt teillä on kyllä bileä. Mä niinku viien tällä matseja ihan niinku tuosta. Oo, nyt vielä yksi aika, mä heten dessut kaiken. Meitikö nyt ois niinku 5 placeja, niin vittu tää lähtis. Vittu tää lähtis. Mitä kohtas kaikki menty riviin tohon midiaan, mutta mun päin. Puustossa on semmonen vitu kannan, ei. Perranaa. Mieti kun se on play. Tuu täällä. Vittu tää nyt lähti. Tuttaa ois lähti. Vika puustu ovelle sinne boksin päälle. Oven takana varmaan. Vittu tässä eikä niin pää kuuluu vaan vittu. Moro. Moro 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 moro. Miks? Boostia. Joo, mut. Eteru, se on täällä varmaan. Se on Even ykkösakku. Ei mitään. Midi aiket pyhyy. Ei kun Mikko puhuu tänne ja meidän randomi teki mitä Mikko käski täällä. Niin ajattelin, että varmaan sä pelaat tuolla randomilla. Aika kova naat, mikä vittu? Kaavon. Moro, okei, saa etillä. Sillä
alasnipoon. Kuopo. Ei kuopo. Miten sä annoit sille alasnipoon? On vittu se seisoo sinne keskellä sain. Ja ampuu mulla suoraan ykkösellä päähän. Autolla autos. Mitä kaikilla alasnipoot? Lanttio. Vittu väärä. Oi liian. Vittu ihminen. Täytyy kyllä sanoa sinne suomessa, että vittu väärä.